Nirvelestä retkiä 30-vuotiaat. Henri Merikalla Esku IF kultaa ajava 11.14. Onnea. Ja sitten miehet 35 vuotta hopeaa, Simo Mertanen Esku IF, 1.20.98. Ja kultaa Ville Koskela Leppävaaran Sisu 1.02.21. Parhaat onnittelut näille nuoremmille ja täältä tulevat viisikymppiset kovaa vauhtia loppusuoraan ja Krister Strömberg näyttää vahvimmalta viisikymppisissä. Krister Strömberg 50 nopein, kakkosena Jari Tammi ja HKV:n kolmoisvoiton varmistaa Erik Strömberg, sitten Reijo Niemi ja Eero Toivanen.